Täällä tulee Mersu. Ajatelkaa, te olette juuri siellä nyt, kun minä editoin tällä videoa, vittu. Eikö olekin uskomatonta, saatana? Te olette siellä minun takana. Siellä. Noniin, painukaapa vittuun nyt siitä. Terve! Sehän on sunnuntaa ja tuota. Siellähän on hirmu kuhina nyt ollut, että minkä takia ei ole tullut video moneen päivään. Minä unsuppaan. Nyt minä peruutan sinun tilauksen, kun sinä tulette nyt videoita. Niin se on semmonen homma, että niin kuin minä aikaisemmin sanonut, että minähän tiedän niitä videoita, se on kun minä itse haluan. Ja näinpä, että jos minua ei kiinnosta kuvata, niin silloin minä en kuva. Videoita voi tulla päivittäin, tai sitten niitä voi tulla joka toinen päivä tai joka kolmas päivä, tai sitten niitä voi tulla kuukauden välillä tai vuoden välillä. Niin kuin minä olen sanonut, niin tuo kanava ei ikinä häviä tuolta. Että minä en tiedä niin, että jos minua ei kiinnosta kuvata, että minä sanon, että nyt minä lopetan ja sitten minä kahden viikon päästä teen tuossa videon, vaan se kanava pysyy sillä aina. Ja videota tullaan silloin, kun tullaan. Ja näin poispäin. Joskus jos sinne ei tule vaikka vuotteen videota, niin sitten sinne ei tule vuotteen videota. Näin yksinkertaista se on ja näin se pitää tehdäkin tämä. Ei sillä, että pompotella, että nyt minä lopetan ja sitten tuhas tehdään mukaan ja näin, että kanava pysyy siellä ja videota tullaan kun tullaan. Näin yksinkertaista se on ja katsojahan päättää. Jos joku haluaa peruuta ja jos joku haluaa tilaksen peruutta, niin sitten se peruuttaa. Että ei sitäkään tarvi mulla erikseen ilmoitella, koska meidän kun peruuttaa ja se on sillä selvä. Ja ei se minua kiinnosta se enemmän. Ja tosiaan 4 päivää olin tuossa, muutaman päivän oli tuossa Vesisavotassa. Vesisavotassa oli muutaman päivän, tulla siellä kantovat vettä, kuule. Muut kanto kottikärrillä, minä kannan 10 litran sankossa kyrvän varressa, kuule vettä, kuule. Siinä Tanner tärisi ja kuule kalinkka soi ja pillut laulo siellä kuule metän juuressa ja kirkuja. Mulla on 10 litran sankko kyrvän varressa ja minä sitä imaskepa tytöt tuosta. Siinä kun se sankko on kyrvän varressa, niin siitä pystyy mukavasti tattia imasemaan ja sitten pesemään nuomat, kun ruisku tulee niin sanotusti poskelle, mutta ei vaan tuossa 3 päivää minä tuossa ainakin pyörin, niin aaton ympärillä on tullut pyörittyä niitä ruoste. Pikkusia ruostekohtia, niitä paikkali ja hiomishommia sun muita paskaa, plää ja nyt kun vaan elämässä itkettä, niin minäkin pelaan nyt semmosen laulun, niin elikkä sitten liikuttuko, itkekö kovin paljon, että koetetaan pitää tunteet kurissa. Posliinipillu. Posliini märkä pillu. Ai se menee. Se on niin märkä. Posliini pillu se on. Minä sitä nussin kyrvällä. Posliini pillu. Se tuntuu niin hyvältä, kun mä sitä nussin. Mä nussin sitä pillua. Nyt ei pysty enempää. Nyt ei pysty enempää. Liian tunteisiin menneen. Nyt ei. Pakko lopettaa tämä laulu tähän. Pyhä henki kulkee kyrpäni kautta. Haluatko sinä pelastukseen? Ota yhteyttä. Minä tulen ja siirrän pyhän hengen juuri sinun vakoon. Juuri sinun pilluun. Vain tämän kuun ilmaiseksi. Ei maksa mitään. Ilmainen pyhä henki. Muutamalla työnnöllä. Ciao. Ja vielä on tullut sitten tämmönen levy. Pottukoran rattorallit. Näitäkin minä olen kuunnellut jo.
Siellä on hyviä pillulohaluja. Pitää joskus Aatossa soittaa sitä. Moropottu, tässä olisi Mersumiehille museo ja toivottavasti pidä. Kyllä, tätä on kuunneltu. Tätä pillurallilevyä on kyllä kuunneltu jo ja siinähän on Mersun merkitkin. Nuapurin Pimpsaloori tässä tänään tullut pihalla vasta, niin se sanoi, että hän kahtoi eilen tuossa tuon sinun tuon pillut kuntoon video. Olisikohan se ollut se mineraalisaippua video? Minä sanoin, no niin, on se hyvä, että naapurin pimpaloret katsoo videota, että terveisiä vaan naapurin punahiuksiselle tytölle. Ei siitä minä en sano enempää, että eikö tuon mene hyvin äkkiä, kun mulla on reppeä tämä jutteleminen, kun minä ruppeen, niin ei naapureista puhuta sen enempää. No asuuhan siinä muitakin naapureissa, mitä katsoo minun videota, että sinä asuu sitä jotta poikasia pielaveltä taittavat olla ja sitten asuu yksi tummahiuksinen, sitä en tiedä, sitten se tummahiuksinen tyttö siinäkin, semmonen tummahiuksinen pimpsaloora, että kahtako se minun videota, mutta se on semmonen tumma, semmonen että minä olen, tai parempi, että minä olen nyt liian. Ei puhuta liikaa naapurista, että ne ei kiusannut, vaikka kyllähän minä nyt tapaan aika suoraan aina sanonut, mutta että nyt tällä kertaa. Nyt se selvisi, kun minä olen monesti ihmetellyt, että minkä takia maksimakaasi niissä niin aina on kassat. Vittu ne jonot ei vejä ja missä niitä myyjiä ja kassoja on niin vähän käytössä, niin ne on ne maksin työntekijät aina tuossa paskamakaasi, niin työntekijät niin takapihalla tupakilla, vittu. Aina on siinä niitä työntekijöitä, vittu tupakilla, niin terveisiä vaan maksi myymäläpäällikölle, että mitä se tämmönen peli saatana on. Työntekijät vettää tupakkia tulla vittu kuule saatana takapihalla kuule ja kassat siellä on täynnä ihmisiä ja yksi tai kaksi kassoa käytössä, niin tupakkiako siellä vaan poltellaan päivät? Eikä se pitäisi työpaikalla joku sinnekin olla, että nyt jo koko ajan siellä rampata tupakilla jumalaa. Aina kun mennään tuossa, niin siellä on porukka tupakilla. Ei näin. Pitää ruveta näköjään kohta kuvailemaan niitä tupakkataakoja. Se kertoo tämmöistä tämä peli on, että ensin myydään tämmöisiä prekopaskavehkeitä ja sitten vielä kassat on tukossa sen takia, kun poltellaan tupakki, niin ei se nyt näin mene tämä juttu. Olen Potukus Pampus. Minä olen avaruudesta, minä olen Julius Jupiterin serkku. Minä tulin tuomaan teille avaruudesta sanoman. Minulla on sanoma. Maailma tulee tuhoutumaan. Minulla on avaruus tämä. Tämä on minun alus. Tällä minä lennän, vittu.